Start the transmission. Who are you? This is Dorkakästi. Dorkakäst. Tervetuloa Dorkakästin pariin. Tässä sarjassa kuulet kolmen Dorkan höpöttämässä meille ja toivottavasti myös sinulle nostalgisesta tai muuten kiinnostavasta aiheesta. Oh, hi, Joona. Hi, Anton. Anyway, how's your sex life? No niin, eli tervetuloa kaikille. Täällä taas Dorkakästi tämmöisellä vähän vajaamiehityksellä, mutta kuitenkin niin. Joo, kaksin olemme täällä tällä kertaa. Joo. Hei vain, Joona täällä ja Anton täällä. Täällä. Anton ja Joona, Joona ja Anton ja karvaisia maskotteja. Täällä vähän näitä pomppeja jaloissa, mutta ei se haittaa. Ei anneta sen haittaa ollenkaan, mutta joo, tosiaan Joona, mitäs sulle? Kiitos, ihan hyvä kuuluu mulle, että ei tässä mitään ihmeeltä. Tuossa vähän jalat kipeänä ollaan, työporukalla oltiin tuossa hieman himoksella vähän laskettelemassa. Joo. Te olitte laskettelemassa. Joo. Mä olin jo heittämässä läppää, että siellä sitten vaan lasketeltiin eikä mitään töitä tehty vaan. Niin, vähän töitäkin tehtiin, mutta myös sitten lasketeltiin ja varmaan 10 vuotta on edelliskerrasta enemmänkin aikaa, kun on lasketellut. Aikaisemmin lasketellutkin vaan. Tai 2 kertaa elämässäni sappeessa ja nyt oli sitten pitkästä aikaa pääsi kokeilemaan. Niin. Oliko tämä nyt se toinen kerta vai? Tämä oli nyt siis 3. kerta. Joo, okei. Okay. Laudalla vai sitten suksilla? Suksilla. Pulkalla. Ihan ensin semmoiseen lasten tosi loivaan mäkeen ja siinä vaan aurattiin menemään, mutta kyllä sitten siinä aina uskalsi vähän tämmöisiä pääsisäisiä asioita, että sitten uskaltaa mennä siihen vähän jyrkempään, mutta en mennyt siihen ihan mustaan mäkeen, että niin just. Ehkä sitten jossain vaiheessa, mutta joskus, mutta Ehkä sitten. Seuraavalla kerralla. Ei tiedä. Tuo on ihan hauskaa, joo. Jalat kipeänä tässä, mutta hei tässä muuten, että joo, siinä varmasti niin kuin jännittää kyllä niin kuin entistä enemmän niin kuin jalkoja sitten, että joo. Siinä sitten yrittää pysyä pystyssä mahdollisimman, ettei varmasti kaadu. Niin, siinä niin kuin löytää ihan uusia lihaksia jaloista kyllä. Että niin, aivan. Ihan kiva oli silleen, että muuten ei mitään. Töistä sain vakipaikan. Onneksi olkoon, Joona. Kiitos. Loistavaa. Se olikin hienoa, kivaa. Nyt ollaan Alman miehiä sitten. Hamaan tappiin asti toivottavasti jonkin aikaa. No joo, ei nyt on silleen varmuutta tullut elämään sitten. Ei tarvi miettiä sitten, että mistä se sitten puolen vuoden päästä sitten se palkka tulee tai mistä se raha tulee. Niinpä, näin on. Hyvä. Tämmöistä nyt, mitä saattoi sulle kuulua? Ei mitään, mulle kans ihan hyvä, että kans töitä ja en ollut laskettelemassa, mutta ai. Että enkä ole kyllä koskaan käynyt laskettelemassa silleen ihan missään. Tällain, että ai. Lapsena tietysti on jossain Pulkkamäessä, mutta näin. Mutta okay. En ole laskettelemassa koskaan käynyt. En ole lumilautaa koskenutkaan varmaan koskaan. Okei. Okay. No ei, se ei siinä mitään. Ei siinä mitään, joo. Se, joo, mä pelkäisin ihan hirveästi. Mä en luota omiin taitoihin sitten ollenkaan, että mä pyörisin siellä. Että mulla on pelkästään justiinsa jossain Pulkkamäessäkin on käynyt kaiken näköistä, niin. Pienenä siellä sitten, niin joo, jonkunnäköinen kammo ei tullut siitäkin. Joo, se on se kuitenkin aika kallistakin ja kaikkea. Joo. Vähän tuommoinen elitistilaji se vähän ehkä on. Niin. Vähän kuin golfikin tai jotain. Nyt se tulee dislike. Niin, mutta kyllä sitä paljon niin kuin perheet käy laskettelemassa, mitä niin ne kuulee, että ne se on niin kuin talvella sitten mennä ja kesällä mennään johonkin etelään sitten loikoilemaan ja sitten talvella täytyy tuommoista aktiviteettia sitten olla. Semmoista se on normaali perheessä. Niin. Varmaan ilmeisesti kai. En mä tiedä. En mäkään tiedä siitä. Joo, tosiaan kun itse en ole koskaan laskettelemassa käynyt, niin me ei sitten oltu varmaan normaali perhe. Muuten ei se mitään. Ei mulle kuulu ja hyvää. Tylsää töitä ja tälleen. Kitaraa tuli tuossa soitettua pitkästä aikaa tuossa vähän enemmän. Vähän silleen niin kuin enemmän mitä antaumuksella, että sitten nyt pitkästä aikaa sitten oli, mä soin ranne kipeen. Onko vaan kitaran soittamisesta? Onko auto kunnossa? Ei, siinä on tässä keväällä tulossa toi, mikä tämä on, katsastus, niin sitten ne kertoo sitten mitä kaikkea siellä on, mutta se on tuossa, okay. Kun mä nyt en ollut noita pahoja kelejä, niin mä veikkaan, että siellä pohjassa on tullut jotain pientä
pientä vaurioa ja tälleen, niin sitä varmaan sitten pitää, okay, pitää katsella, kun siellä sitten on ollut jossain siellä tuolla kynnän tuota lunta tuolla pihoissa, kun siellä lehteen jaan, niin, tota, niin jotain isompaa kiveä, niin sitten siellä vähän kolisee. Joo, samalla auraat ja jaat lehteen tuolla. Joo, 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 ja sitten kaikki mahdollista. Nyt ei ole sentään nyt, niin no periaatteessa tulee tehtyä lumityötkin sitten, niin toisaalta niin, vähän niin sama kuin näillä postin ihmisillä. Niin, tulee vähän kaikki lumet luotua ja nurmikot ajettua. Ja. Joo, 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 joo. Kyllä, kyllä. On tätä tämmöistä tehokasta työn ajan käyttöä. On, on. Hyvä. Mutta käytiin me tuossa yksi elokuva, käytiin katsomassa. Niin, käytiin. Hmm. Ja meidän aiheena nyt tällä kertaa olisi sitten tämmöinen, oikeastaan tämmöinen, tämmöisen ihmisen, tämä teos, minkä hän nyt sitten on tehnyt ja mikä on aika lailla hänen kokonaan omaa käsialaa, kun on käsikirjoittanut, ohjannut, päänäytellyt ja tuottanut tämmöisen elokuvan The Room, Tommy Wiseau, miten joo sitten lausutaankaan. Ja tästä tuli nyt sitten uusi elokuva vähän niin kuin tästä tyypistä, Tommystä ja tämän elokuvan tekemisestä, The Roomista. Kyllä, Disaster Artist käytiin katsomassa tosiaan ja tämä The Room katsottiin kuukausi sitten. Tai varmaan jotain sitä luokkaa, joo. Ja sä näit sen nyt ensimmäistä kertaa, The Roomin. Joo, mä en ollut tätä nähnyt ja jotenkin jotkut asiat vaan menee sitten ohi. Et mulla oli mennyt tämä ihan koko heppu ihan ohi ja ihan tota, vähän nolotti, kun en tiennyt tämmöistä tyyppiä. Että, niin. Mutta ei voi kaikkea tietää. Hatana. Kun se oli tuossa joku, vaikka sanotaan nyt 10 vuotta sitten, niin aika semmoinen, että kaikki YouTubettajat, nostalgiakritikit sun muut, niin teki videoita just tästä The Roomista. Joo, voi niin olla, että mä oon jotain niin kuin nähnyt näitä, esimerkiksi just tämä kukkakauppakohtaus, juu, niin jotenkin se näytti vähän niin kuin hämärästi tutulta. Mm. Että jotain ehkä nähnyt just joltain nostalgianördiltä tai joltain sitten. Mm. Mutta sitten se oli vaan, sä ajattelit, että se on semmoinen random paska elokuva. Niin, jotenkin sitten ei vaan niin kuin, sitten, niin. Kun ei ollut semmoista omaa, kun ei ollut itse nähdystä jotenkin, niin sitten ajattelin, että tämä on vaan joku tämmöinen paska. Mm, kun kyllähän tuo YouTubekin täynnä niin kuin kohtauksia elokuvista, jotka on aika kyseenalaisia ja tälleen semmoisia niin kuin huonosti näyteltyä tai muuta tämmöistä huonoa, niin sitten ei sitä ehkä sitten osaa ajatella, että nyt tämä nyt on sitten semmoinen kulttielokuva suorastaan, niin mikä sitten on nyt tullut sitten, kun ihmiset käy katsomassa The Roomia, jos jossain keskiyön esityksessä, niin sitten tota, siellä ollaan pukeutuneena sitten niihin tukseihin ja heitellään jalkapalloa. Ja no onko siitä tullut vasta nyt niin kuin ihan viime vuosina? Kyllä se varmaan on ollut niin kuin monta vuotta jo, joo, mutta sitten taas varmaan sitä pikkuhiljaa sitten tullut se siitä sitten semmoisen niin kuin isommaksi ja isommaksi ilmiö. Mm, niin just. Mä näin sen tämän leffan joskus, mikä niin pari vuotta sitten, että, mutta nyt sitten ensimmäistä kertaa sitten ostin tämän ihan elokuvan. Mä tilasin sen tuolta Tommy Wiseaun omilta sivuilta ja näin, että tota, ja sitten ostin Moonalla joululahjaksi. Niin tota, siinä oli, kysyttiin, että jos haluaa nimikirjoituksen mukaan ja tälleen, että voisi sitten Tommy itse kirjoittaa siihen. Maksako se lisää? Ei. Oho. Et se on, se, miksi siinä oli sitten se optio, niin kuin, että jos haluat, niin laita rastin ruutuun. En if you want an autograph. No siis se nyt on hieman erikoinen kaveri, niin, että, niin, että se en tiedä. Niin, mutta kuitenkin people don't necessarily want it. No worry about it. Niin, mutta tosiaan niin siis tilasin tämän elokuvan DVDn, niin siinä oli se vai, että lähdetään nimikirjoituksella ja näin. Niin sitten mä en tiedä näkyykö sitä tuossa kuvassa, mutta sitten tota, tuli se tuommoinen kuuntelijat kuvalla näkevät nytten. Elikkä tuli tämmöinen kortti. Kortti, jossa on kuva Tommy Wiseausta. Ja tosiaan kun mä en pyytänyt siihen tätä nimikirjoitusta ja sitten tätä muistokirjoitusta, niin tota, sitten se tuli sitten, voiko sä vaikka kirjat siis sanoa? Silti tuli. Joo, kyllä. Ja sanonpa, mitä no, siellä niin lukee, Joona. Tässä lukee To Anton. Mitä tuossa lukee? Mä ihan selvää. Love is blind. Love is blind, joo, niin joo, niin justiin. Love, Tommy Wiseau. Okei, okay. Ja päivämäärä. Kyllä. 20. jotain, 11.2016. Joo. USA. Semmoinen tuli. Tämmöinen
kuva ja sitten siellä on joku mainospostikortti, missä on tota, sen, kun se myy siellä myös alushousuja ja sun muuta niin kuin omaa niin merkkiä ja tämmöistä. Niin, eli toi, voiko se selostaa, millainen toi kuva on Tommy Viseosta? Tämä on, Tommy on tässä ilman paitaa, vähän hölmöhkön näköisenä. Joo. Ja vähän ehkä nuoremman näköisenä. Niin. Mitä se on ehkä siinä Room-leffassa? Joo, on se, kyllä se on nuorempana tuossa. Joo. Tai ainakin sitten se on jotenkin sitten tehty sitten sillä tavalla, että meikattu ja näin. Niin. Ehkä tämä on yksi niistä sen tota kuvista, mitä se sitten, se kauppa sitteensä tuonne Hollywoodiin, niin ehkä kyllä, se on yksi niistä. Just joku tämmöinen, mutta et ihan aivan mahtava. Headshotti. Juu. Ja tämä just, että niinku lähettää tuommoisen kuvan. Niinku tämä voi kertoa ehkä tästä ihmisestä jotain, että niinku mitenkä erikoinen tämä on. Koska just miksi niinku lähettää tuommoisen yläosaton kuvan itsestään. Niin, ja tämä Love is Blind on sitä The Room-leffasta laini. Ja ehkä se, niinku, se on sen mielestä sitten ilmeisesti joku semmoinen ydinsanoma tässä sen elokuvassa teoksessa. Niin tota, sekin on mua nauratti ja kaikki. Niin siis ihan uskomatonta. Tuo perhana, kun mä olisin pyytänyt, että joo, Moonalle kirjoitat se kirjoituksen, niin se olisi tullut, kun se tuli nyt meikäläiselle. Niin. Mm. No, mutta sitten vielä sekin, kun se on minulle. Mm. Ja mietin, se on itse koskenut tuohon ja kirjoittanut sen. Niin, luultavasti joo. Luultavasti, ellei silloin porukka siellä, se on maksanut niillä rahoillaan, mistä ei tiedetä, mistä se on saanut niin paljon rahaa. Mm, kyllä. Joo. Mutta siirrytään nyt sitten itse asiassa tähän ensimmäiseen elokuvaan, eli niin kuin tähän varsinaiseen, mistä tämä Disaster Artist tavallaan niin kuin kertoo sen tekemisestä, eli The Room. Niin, joo. Kerro nyt vähän lyhyesti, mikä on The Room, miten siinä niin tapahtuu? Mikä se on? Mikä on The Room, Joona? Sä katsoit sen elokuvan nyt. That's a good question, oli joku video, missä sieltä kysyttiin, että what is The Room, niin Tommy sanoi, että that is a good question. Varmasti. Niin, en minä tiedä. Siis se on aika erikoinen leffa. Niin, siis romanttinen semmoinen trilleri tai draama semmoinen, mikä se nyt voisi olla. Hmm. Maailman paras huono elokuva. Näin, jokut sanoo. Tituleeraa tätä elokuvaa. Hmm. Että. Joo, eli yksi niin kuin maailman huonommista elokuvista. Ja tota, niin semmoinen joo. Hmm. Siinä vähän ihmiset tulee ja menee ja välillä ollaan vähän sänkyhommissa. Ja kaikkea, mitä jotenkin Tommu on ajatellut, että tämmöistä pitäisi tämmöistä olla. Elämä on. Niin. Mm. It's life. It's life. Love is blind. Love is blind. Sitä se elämä on. You can laugh, you can cry. Elokuva katsoessa. Joo, kyllä. Joo. Ja hauskinta on, että se elokuva näyttää, no ei se nyt sille ehkä kovin, se nyt aika halvalta siis näyttää, joo. Ei se ole millään niin kuin videokameralla kuvattu, mutta no itse asiassa tavallaan on. Sehän kuvattiin kahdella kamerallakin, koska Tommy halusi niin, se kuvattiin niin kuin filmille ja myös digitaalien, nyt ihan varmaan HD-nä jollain videokameralla, koska miksi ei, se halusi molemmissa formaateissa sen kuvata jostain syystä. Ja tota, mut niin, se väitetään, että elokuvaan on mennyt rahaa 6 miljoonaa, kun se nyt oli 6 miljoonaa dollaria. Joo, ne väitetysti ainakin. Että. Väitetysti, että sitä ei tiedetä tarkkaan. Mm. Ja Tommy on ihan omia rahoja siihen on mennyt. Että sekin on vähän, mistä sen rahat on sitten repinyt siihen. Että vähän on ollut puhetta jostain, että se on tuonut jotain takkeja jostain Koreasta vai mitä jotain, siinä oli. Siis vai sitten olisi jostain Itä-Euroopasta vai niin, mistä sitten. Okay. En ihan muista, mutta joo siis. Ei, kaikki on niin hämäräperäistä, salaperäistä niin kuin kaikessa tuossa justiinsa, kun se ei kerro mistään ikinä mitään niin kuin suoraan. Mm. Että se on että mistä kummallista. On kotoisin, niin aina, New Orleans. Where? New Orleans. Mutta kuitenkin, kun katsoo sen Wikipedia-sivuun, niin siellä lukee, että se on Puolasta. Niin, mutta ei, tai onko sekin sitten vaan vähän niin kuin heitetty sinne, en tiedä. Wikipedia, niin ei voi ihan tarkkaan tietää. Ja, kumpikaan meistä ei ole sitä kirjaa Disaster Artist, mistä tämä elokuva, mikä nyt tuossa ilmestyi, niin ei ole luettu, että sielläkin saattaa ehkä jotain olla, mutta ja näin, että mutta joo, voi olla Euroopasta mahdollisesti, että joo, se on, itse on viettänyt aikaa aksent. Ranskassa ja näin, ja sitten on tullut jossain vaiheessa tänne, siis mennyt Jenkkeihin. Ja tänne Jenkkeihin. Tänne Jenkkeihin. Täällä katsoo 2 vuoden patsasta taustallakin, että mennään.
Kyllä. Tässä meidän, joo, no niin. Joo. Mut joo, se on semmoinen aika hieno leffa. Joo. Hauska, oli kiva, että tota, näytit sen. Joo, ei hieno, kun tosiaan näit sen viimeinkin, että, mitä siitä nyt? Se on vähän semmoinen elokuva, mikä niinku vaan pitää nähdä. Että se on niin mahdotonta. Joo, siitä voi näyttää klippejä ja tämmöisiä, mutta se on niin eri juttu sitten nähdä se kokonaisuudessaan se elokuva sitten. Ja kannattaa katsoa se jonkun kaverin kanssa tai kavereiden kanssa. Se voi olla yksin tosi kummallista. No joo. Se, kyllä se nyt yksikin voi katsoa totta kai. En minä mitään estä semmoisia, mutta tota, niin, paitsi Pekka voi tulla estämään. Mm-hmm. Mutta tota, porukalla se voi olla hauskaa, kun siinä voisi yhdessä olla, että tollaista tapahtuu ja tollaistakin tapahtuu. Että se on niin huono, että se on jo hauska. Se on täydellinen semmoinen elokuva. Mm. Hieman ehkä pitkä, mutta sekin on vähän sen elokuvan sun ominaisuus siinä, kun se tuntuu niin kummalliselta. Ja sitten siinä yritetään tehdä siitä niin dramaattista ja kaikkea. Niin sitten. Mutta tota, joo, toi on ihan totta. En ole itsekään kattonut sitä ikinä yksin. Että se voi olla sitten aika niin kuin semmoinen suossa tarpomista sitten, että niinku se tuntuu sitten, että ja sit niinku ei, justi se ei pääse niinku pallottelemaan kenenkään kanssa siinä sitten, että kato nyt totakin juttuja tälleen ja sitten niin. Niin. Se on kyllä. Niin on. Ehdottomasti. En tiedä löytyykö toi YouTubesta kokonaisuudessaan, voi ollakin. Voi olla, että löytyy, joo. Mutta tosiaan, mitä se 10 vai 15 euroa maksoin tuosta elokuvasta, että ei sekään nyt siis paljon tosiaan maksa DVD, niin että joo, ihan. Just se, että tämä leffahan maksoi siis mukavasti vissiin 6 miljoonaa dollaria, niin sanotaan, että se tuotti 1900 dollaria. Siinä on pieni semmoinen. Pikkasen meni rahaa. Rahaa meni kuin Renny Harlinin elokuvassa. Tappiolla. No ei vai, Renny Harlin on hyvä. Mut siitä, siitä toisessa kästissä. Siitä joo, meidän pitää tehdä Renny Harlin kästi. Kyllä. Mutta se on se The Room ja kannattaako katsoa? Kyllä. Mikä on arvosana? Arvosana, niin. Niin. Toi on kyllä hankala. Siis onhan se tuossa pyörinyt kyllä tosi pitkään tuossa niin kuin omassa elämässä sillä ja näin. Ja sitten sillä saa niin paljon hauskuutta sitten ja näin. Niin, että onhan se nyt ihan aivan mahtava elokuva. Että, tai no niin, mahtava elokuva, mutta siis ainakin todella hauska ja viihdyttävä kokemus. Että onhan se. Suosittelen nyt ainakin niin ehdottomasti, että 1/5. Niin. Mutta se on vaikea sanoa. Melkein voisi Pekka Peukalot, nämä perus Pekka Peukalot antaa 1,5, mutta niin kuin tota. Niin, annetaan nyt se ainakin, kun Pekka oli täällä. No niin, totta. 1,5 Pekka Peukaloa nyt ilman muuta pitää antaa. Kyllä. Joo. Ehdottomasti. Mutta siis ei, kyllähän siis se on niin merkittävä ja semmoinen elokuva, mikä mun mielestä kaikkien pitäisi kerran nähdä, niin ei se voi mitään muuta kuin 5 tähteä sitten olla. Niin, kyllä se on 5 tähteä. Niin. Joo. Ja kestää montaa kattelemista, kun eihän sinne jokaista läppää voi, kun sinä on sitten välillä pitää nauraakin ja näin, niin sitten. Ei, se on. Kyllä. Kissa syö mun kännykän. Joo. Mutta tota. Mut tosiaan sittenhän tuli tämä, The Room siis tuli vuonna 2003 ensi ilta. 2003, joo. Tässähän oli tässä elokuvassa, tuota noin, näytteli myös Markkia. Oh, hi Mark. Niin Greg Sestero. Joo, kyllä vaan, joka sitten kirjoitti kirjan tästä hänen ystävyydestään tämän Tommy Wiseaun kanssa. Joo, ja 2013. Mistä sitten pohjautuu tämä Frankon leffa. Joo. Disaster Artist tuli siitä sitten. Kyllä. Jäikö sulla mieleen The Roomista jotain semmoista, mikä erityisesti nauratti tai jotain, mikä sitten sä siitä kukkakauppakohtauksesta puhuikin, että missä se tulee kukkakauppaan joo. Ja aikana lähtee saman tien pois ja se niin. Kohtaus on siinä. Niin on, ja se oli tässä Disaster Artistista sisissakin, vaikea sanoa. Joo. Se on kyllä aika hyvä kohtaus kyllä. Se on, niin kuin ei sitä muuta tarvi. Sä just sanoitkin, että onko niillä ollut joku, että ei ollut aikaa enempää kuvata jossain kukkakaupassa, vai että mikä on ollut syy sille, että niin. On niin, se on, tapahtuu kaikki siinä niin nopeasti, että oha, dogi ja sitten kaikki.
You're my favorite customer. You're my favorite customer. Kaikki menee niin nopeasti. Kyllä. Ei taida minuuttia edes kestää se. Ei, ei todellakaan. Onko se edes puolta minuuttia? Mm, joo. Veti hyvänen aika. Et se on kyllä mieletön. Joo. No. Että jos ei muuta halua ruumiin katsoa, niin flower shop scene, niin kyllä. Kyllä löytyy. Kyllä. Voi sitten siitä päätellä, että millainen elokuva tämä no. itse asiassa on. Sitten ne unohtumattomat seksikohtaukset siinä, joita on aika monta. Siinä on monta, siis siinä on heti siellä melkein elokuva alkuun. Että no siinä on ekan puolen tunnin aikana varmaan niin kuin kaksi, missä se on itse se Tommy. Joo. Ainakin. Kyllä, kyllä. Ja se oli sitten, että minkä elokuva se oikein niin, on tuonut. Niin. Mikä elokuva tämä nyt oikein niin oli? Se oli se eka reaktio ihan siinä, kun just joku. Se olisi varmaan 10 minuuttia leffa menee tai jotain. Joo, joo. Sitten lähtee jo. Ja kaikki mukana siis se alkutekstitti tälleen, niin siinä niin. 10 minuuttia. Niin, just näin. Ja siis voisin sitä ajatella, että okei, siis tämä on tämmöinen niin kuin pehmoporno tai jotain, koska niin kuin se niin menee se saman tien siinä. Niin, ja se näyttää vähän siltä semmoinen. Just niin. Se on vähän semmoinen halpa tai semmoinen. Kyllä, joo. Kyllä. Mitä joskus tuossa 90-luvulla tai 20-luvun alussa, niin kuin sekin oli, niin just tämmöisiä erottisia draamoja tai jotain, en mä tiedä. Joo, just näitä. Et se on kyllä. Nyt tuli tämä uusi leffa sitten näissä, ja se varmaan tuo tietoisuuteen tätä ruumia aika paljon. Kyllä varmasti joo, jos ei ole ihmiset, jotka ei ole nähnyt tätä ruumia, niin sitten nyt sitten kiinnostaa, että mikä tämä nyt on. Että kyllä. Ihan hyvä. Kyllähän paljon on James Franco tuonut tätä Tommy Wiseauta niin kuin sitten mennyt haastatteluun sen kanssa ja tämmöistä. Niin on. Käsittääkseni ainakin, kun se nyt oli siinä elokuvassakin mukana. No, se tuolla jossain talkshowssa pyörinyt ja sitten, joo. Tommy tuli tänne näin ja sitten Tommy on tullut sinne. Ja kyllä varmasti. On oma itsensä. Niin. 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 Ja aika sillä lailla tavallaan palvelu sille, mutta joku sanoi myös sille, että tähän on siis James Francon ohjaama myös, tämä Disaster Artist, niin joku jossain kommenteissa sanoi, että mitä jos tämä Tommy Wiseau onkin vaan, että siellä on joku vamma tai jotain, ja sitten, että nyt me vaan kaikki nauretaan sille yhdessä. Joku heitti tämmöisen kommentin. Niin, että onko se vähän väärin sitten. Niin siis tämä on sun kysymys nytten tähän ilmalle. Heitin vähän tämmöisen ajatuksen ilmaan tästä. Joo, no siis. Toki voi olla. Voi olla niin, mutta jos me nyt aletaan puhua nyt tästä Disaster Artistista, niin ja sitä elokuvasta, mikä nyt tuli tämä tämmöinen semmoinen elämänkerrallinen elokuva tästä justiinsa tämän The Roomin tekemisestä ja siitä, kun Greg Sestero ja Tommy Wiseau päättää sitten lähteä Hollywoodiin tekemään itsestään staroja näyttelemään. He oikein sieltä näyttelijähommaa ja tämmöistä. Niin, niin ei mun mielestä se James Francon, joka justiinsa ohjaa myös tämän elokuvan ja on näyttelijä Tommy Wiseauta, niin ei se mun mielestä ole kuitenkaan semmoinen niin kuin pilkkaava tai semmoinen, että se esittää mun mielestä sen kuitenkin silleen kunnioittava, semmoinen tribuutti vähän enemmän niin kuin silleen, että mutta joo siis. Kyllä joo, munkin se mielestä aika lailla se on semmoinen tribuutti enemmän joo. Joo, että se mikä vamma siinä nyt sitten olisi sitten. No en mä tiedä, joku tämmöinen niin kuin, että olisi autisti tai jotain tämmöistä, niin kuin, että, mutta en mä tiedä, en mä usko. Kyllä ne on aika tarkkoja tuolla Hollywoodissa sitten, että ja sitten varsinkin se, että miten se Tommy siihen suhtautui, siihen elokuvaan ja kaikkeen. Että. Kun hän kuitenkin ollut noin siinä mukana siinä elokuvan tekemisessä sitten. Niin sitten ihan antaa olla. Niin, että ja varmasti just. Kaikki julkisuus on hänestä niin kuin sille hyvää julkisuutta, miten se on ottanut ton. Koska kun The Room, niin se ajatteli just sen semmoisena ainakin mun käsittääkseni, että se olisi semmoinen draama tämmöinen, että missä ihmiset sitten huomaavat, kuinka
niin kuin taiteilija hän on ja tälleen. Maailma on paha. Maailma on paha, niin. Sanoisi Pekka tähän väliin. Kyllä, niin. Mutta sitten ihmiset on ottanut sen semmoisen, niin kuin ne nauraa sille. Mm. Niin sitten se on alkanut puhua siitä, että se on musta komedia. Mm, niin, kyllä. Tota, ei spoilata kauheasti Disaster Artistia, mutta jotenkin mielestäni tämän leffan loppu oli vähän huono, ehkä vähän juustoinen, jotkut on kommentoinut näin. Okei. Okay. Mun mielestä se oli aika amerikkalainen ja se oli just hyvä lopetus sen takia, että se oli semmoinen tribuutti sitten justiin Tobbia kohtaan. Mm. Ja se voi kiviä. Hyvin olla aika lähellä sitä, mitä se oikeasti oli. Niin, voi olla, kyllä, juu. Mm. En edes tiedä, onko ihan totta, mutta. Niin, kun ei nyt luulettu kirjaakaan ja näin, ja sitten kaikki nyt on ihan sitten näin, mutta jos nyt puhutaan pelkästään tästä elokuvasta, mikä siinä nyt oli ja mitä näytettiin meille, niin mun mielestä se oli niin kuin todella hyvä. Niin jos niin se loppuu liian juustoinen tai tällainen, no en mä tiedä, siis mun mielestä se oli just hyvä, että siis ne puhuu niinku siitä, että kun se, siinä sitten ihmiset hurraa ja näin, niin se oli sitten liian semmoista. Siis ne niinku niin, ylisti tätä. Kyllähän sen sitten niin. Elokuvan lopuksi näytettiin tosiaan, että jotain semmoista kuvaa, missä Tommy Wiseau on semmoisen niinku yleisöneessä sitten ja siinä oli Greg Sestero kanssa. Mm, niin oli niinku oikeeta, joo. Niin, ja se näytti siltä, että se olisi ollut niinku sitä ensillasta tai näin. Niin. Ei se välttämättä mennyt, ollut just se, mutta kuitenkin niin on varmasti vähän siinä on menty, pistetty noita mutkia suoriksi elokuvassa. Niin, mutta joo, kyllä mä uskon, että siinä on jonkin verran, mutta se on Amerikkaa ja se mun mielestä se on yleensä ihan hyväkin asia, toimii mun mielestä tuollaisessa. Mutta just tätä Gregiähän sitten tässä näytteli tämä Dave Franco, Jamesin veli. Veli, okei, joo. Siinä oli kyllä mahtava kaksikko näyttelemässä näitä tämmöisiä kaveruksia. Joo. Mä ajattelin, että se Dave on vähän semmoinen, mun mielestä niin kuin, vähän heikoin lenkki oli mun mielestä tässä leffassa. Tai niin kuin, mun mielestä se on vähän semmoinen samanlainen aina kaikissa. Okei. Okay. Samanlainen tyyppi, että kun sitten taas James, kuka esitti tätä Tobbia, niin se teki mun mielestä parhaimman roolinsa mun mielestä, mitä leffoja mä oon siltä Jamesilta nähnyt. Se oli sen paras rooli. Totta kai tässäkin voidaan taas heittää tämmöinen ajatus ilmaan nyt, kun mä oon nyt heittellyt tässä. Aina tulee. Että onko aina niin kuin hyvää näyttelemistä ja semmoinen, että paras rooli oli häneltä se joku elämänkerta-elokuva, missä vähän niin kuin imitoidaan jotain tyyppiä. Että onko se sitten oikein, että se on sen paras rooli, että se on sen parasta näyttelemistä, kun vaan imitoidaan. Toisaalta sitten taas ainahan kun sä näyttelet, niin sä niin sanotusti imitoit jotain hahmoa. Sä imitoit sitä hahmoa, ketä sä näyttelet, että onko se sitten oikea vai fiktiivinen hahmo. Mutta mietin vaan tämmöisiä pään sisällä, niin yöllä kun en saa unta. Joo, ei kun siis joo, kyllä vaan, että mutta se oli niin suorastaan muuntautui siinä semmoinen, että se oli aivan osissa kohtauksissa niin kuin sen ihan ei edes ajatellut, että tuossa on James Franco, vaan se on Tommy Wiseau näyttelemässä. Joo. Mulla oli ihan sama oli niin fiilis. Hyvä. Joo, okei, ehkä siinä ei ollut silleen, että kun sanotaan, että paras imitaatio tai semmoinen, kun näyttelee jotain tyyppiä, niin sanotaan imitointi, niin että tuo siihen vähän jotain omaa juttunsa siihen, sitten, että ei se ole ihan täysin matkimista tai tämmöistä. Et olihan se aika lailla niin kuin tosi paljon niin kuin sitä Tommy Wiseauta, mutta se oli niin täydellisesti, että kaikki mannerismit ja tälleen, mitenkä se oli, ja niin kuin jotenkin se niin kuin ihan pelkkä, miten se piti kasvonsakin silleen semmoisessa, että se ajatteli, miten se, niin kuin, se silmät oli aina vähän puoliksi niin kuin kiinni ja tämmöistä, niin siis se pysyi niin loistavasti, ja se aivan mahtava, ja kuulosti hyvältä. Hyvältä. Just jos niin osissa kohtauksissa vaikutti, oli sitten unohti täysin, että se olisi ollut näytelty, vaan niin siinä olisi vaihdettu välissä toi oikea Tommy paikalle. Joo. Tosi viihdyttävä elokuva kyllä oli. Kannattaa katsoa. Ehdottomasti. Kannattaa katsoa ehkä The Room ensin, niin sit saa paljon enemmän irti sitten tuosta. Kyllä varmaan tosta joo. Omasta. Mutta sitten
pystyy kattoon ton elokuvan ja nauttiin siitä mun mielestäni, vaikka ei olisi nähnyt Ruumia, koska tämä muistutti mua tosi paljon Ed Wood-leffasta, missä puhutaan tuosta Edward Woodista, joka on tehnyt nämä Plan 9 Outer Space-leffa, eli mitä 60- vai 50-luvulla teki näitä elokuvia, joita pidetään niin kuin huonoimpina ikinä, huonoimpana ohjaajana ikinä, niin sitten tämä Tim Burtonin leffa, missä Johnny Depp esittää tätä Ed Woodia, niin tosi samanlainen oli tämä mun mielestä silleen, että just tämmöisestä taiteilijasta, joka niin kuin ajattelee itsestään enemmän kuin ehkä on taitoja, mutta sitten siinä sillä on niin se semmoinen intohimo siihen juttuun, mitä se on tekemässä, niin se vähän niin kuin sitten kumoaa kaiken sitten, että se tekee niin kuin sitten kaiken ihan täysillä sitten kuitenkin, vaikka sitten välttämättä se kädenjälki sitten ei olisikaan niin hyvää sitten, välttämättä kaikkien mielestä ainakaan. Niin sitten. Tuohon liittyen yksi hauska juttu, kun tässä haastattelussa Frankon Jamesi sanoi, että kun James soitti sille Tomille, kun oli mietti tätä elokuvan tekoa, että tämmöinen elokuva voitaisiin tehdä, niin puhui siitä Tomin kanssa sitten ja James kysyi sitten, että mitä sä luulet, että kuka kannattaisi näytellä niin kuin sua tässä elokuvassa. Niin Tommi sanoi, että haba chane lää. Että aika hyvin just, kun tämä Ed Wood tässä. Niinpä niin. Tuli hyvin. James sanoi jotain, vastasi siihen jotain, että se haastattelu on jossain YouTubessa, kattelin sitä, että ei kyllä varmaan saada, että se on niin iso näyttelijä, mutta mitä jos minä näyttelisin tai jotain, niin sitten se oli, että no, okei. Niin, no, ei varmasti haluaisi Johnny Deppin näyttelemään itseänsä, kuka ei haluaisi. Niin, niinpä. Tuo oli jännä, kun sanoit sitten, että niin justiinsa hankala heidän saada Johnny Deppiä siihen näin, että kuinka kallis leffa tämä nyt silleen oli, kun tämä ei näyttänyt sitä. Tuo vaikutti vähän semmoiselta indie-leffalta melkein, ainoastaan paitsi, että siinä oli niin kuin James Franco ja Seth Rogenia siellä, niin, niin kuin ihan se oli siellä niin kuin nimekkäitä näyttelijöitä, ainakin tunnettuja näyttelijöitä sanotaanko, niin sitten että sitten niistä nyt huomasi, että ei tämä nyt ole mikään ihan semmoisen pikkubudjetin elokuva sillä lailla, mutta että munkin mielestä se näytti vähän, sitten se kuvakin oli semmoinen varmaan vähän tarkoituksellakin semmoinen indie-elokuvan kuva, semmoinen kohinaa oli ja sellaista siinä. Että se oli ehkä vähän tarkoituksellakin tehty sitten kyllä, silleen. Kyllä, kyllä. Vähän semmoinen dokumentinomainen tai silleen, että ehkä vähän, joo. Kamera mukaan olisi vähän sitten, mutta ei kuitenkaan seuraamassa heitä näitä tapahtumia. Kyllä. Joo, en mä tiedä, onko se nyt silleen indie-elokuva oikeastaan, mutta joo, Frankkohan saa kuitenkin Golden Globin tuosta. Näyttely vai ohjaustyöstä? Miespääosa. Kyllä. Semmoisen kiskos siitä sitten. Tässä jännätään sitten, tuleeko sieltä, mikähän se nyt oli, siitä käsikirjoituksesta, niin Oscari. Onko se Oscar ehdokkaana? Se on yksi ehdokkuus siellä. Okei. Joo, joo. Adapted screenplay olisiko ollut. Joo, joo. No hei, mä katson tätä Wikipedia-sivuja samalla. Jep. Niin 10 miljoonaa dollaria budget. Ja paljon se Room oli? Kuusi. No, eli siis joo, kyllä siis ei kovin kallis leffa kyllä tämä. Hitsi. Kyllä näin on. Mutta siis sieltä se näyttikin silleen just indie-leffalta semmoiselta. Aika siistiä. Se oli muuten kumma juttu tuossa, kun mä lippuja varasin meille paikkoja. Niin voi olla muuten joku Frankon varmaan itse maksanut satana, niin sen takia se maksaa. Niin kerro. Ihan kun mä muistelin, että ihan kun ne olisi pyytänyt vähän faneilta sitten semmoisen joku crowdfunding-juttu sitten, että pyydettiin vähän rahoitusta silleen sitä kautta. En nyt ole ihan varma, voin sekoita johonkin toiseen, mutta kuitenkin niin. Okei. Mutta voi olla, että Frankot on pistänyt siihen omaa sitten. Oliko se siinä tuottamassa? Mun mielestä joo. Joo. No, siinä vastaus siihen sitten. Oli myös Seth Rogen producerina. Niinpä niin. Eli heitti niitä vähän niitä Hollywood-miljoonia siihen. Niin, no Seth Rogenihan, sehän oli, mitä
just jostain Wikipediasta luin, niin sehän oli tosi innoissaan heti siitä, että se oli lähti siihen heti mukaan, että kyllä. Ilmeisesti oli niin kuin tosi ja se oli ihan niin kuin hauskassa roolissa, tai silleen, ei ollut semmoinen pilvipää. Ei. Ei vetänyt yhtään pilveä tässä. Ei se. Oli semmoinen vähän niin kuin asiallinen. Oli. Jalat maassa oleva tyyppi, kuka sitten sanoi, että näin täytyisi tehdä. Joo, se oli vähän sitten yleisölle semmoinen juttu, että hei muuten, tämä juttu muuten niin, on tämmöistä. Tämä on vähän nyt niin kuin väärin, että tämä pitäisi tehdä näin. Kyllä, kyllä. Joo. Ja. Just kun tässä oli näitä kohtauksia, missä kuvattiin näitä elokuvan kohtauksia, ja se oli vähän ihmettelijä, että miksi sä reagoit noin? Mm. Esimerkiksi joku se nauro siihen, mihin se naurakaan. Toi... Tämä Johnny, eli tuommoinen sitten tämä hahmo, kun ne kuvasi The Room-elokuva. Juh, ja sitten tämä Gregin hahmo, eli Mark, se kertoo jostain tyypistä, joka hakkasi tyttöystävänsä tai jotain, sitten se Tommu nauraa silleen, what a story, Mark. Joo, sitten silleen, niin sitten. Niin kuin, että sitten just tämä Seth Rogenin hahmo tulee. Kuka oli niin semmoinen käsi, toi kuvaaja. Supervisor, script supervisor. Ah, okei. Okay. Ja myös vähän niin kuin aika lailla ohjaaja oli siinä sitten, että kun hän joutui sanomaan, että näin nyt tehdään tämä pojat ja tytöt. Joo, tosiaan, mä tykkäsin tosi paljon tästä näiden päähahmojen siitä kaveruudesta, mikä sinä miten se lähtikin sitten, kun tämä Mark huomasi, kun tämä Tommy sitten näytteli silleen siellä jossain perhana iltapäiväkerhossa, en mä tiedä, niin jonkun sellaisen kohtauksen yksinänsä melkein, niin se sitten vaikutti, mitenkä se Tommy pystyi niin heittäytymään silleen ihan kaikkien ihmisten nähden ja näin, niin sitten se halusi, se jotenkin sitten ilmeisesti ihastui siihen semmoiseen raakuuteen siinä ja tällä ja just niin se, mitenkä pystyi heittäytymään, niin että jos se saisi apuja häneltä sitten, niin se oli mahtava. Se siinä sitten lähdetään Hollywoodiin, missä nyt olikaan sitten siinä vaiheessa, oliko San Franciscossa vai missä, niin siinä oli hyvin tehty tämä kaverisuhde heillä, että ei siinä tuli Markille tyttöystävääkin ja näin, mutta eihän siihen nyt niin hirveästi sitten paneuduttu ja näin, että se oli aika lailla näitä kahta vaan ja näiden sitten tekemisiä sitten siinä The Room-leffassa ja näin. Oletko tästä kuullut? Eli tämmöinen leffa kuin Best Friends, ja toi R on sulkujen sisällä. Joo, että vähän niin kuin, että onko se nyt Best Fiends vai Friends? Fiends, niin. Eli tämähän on nyt sitten Tommy ja Gregin tämmöinen paluu yhteen vuosien jälkeen. Ja tämähän on maaliskuu, kun tämä pitäisi julkaista tämmöinen elokuva. Tommy ja Gregin uusi elokuva siis. Juu. Best Friends. Joo. Ehkä vähän tuommoista samanlaista, tuommoista ne on kaveruksia ja tälleen vai? Jotain semmoista, joo. On siitä semmoinen jonkinlaista traileria tuolla YouTuben puolella katseltavissa. Kyllä, kyllä. Saa nähdä, mitä tulee sieltä. Mitäs vielä puhutaan? Joo, hyvä elokuva oli. Tämä on tylsää sitten niin puhua tuommoisesta niin hyvästä elokuvasta sen puolesta, että ei voi muuta kuin, ei kun ei haluaisi, kun tämä on just tuore elokuva, niin ei haluaisi liikaa spoilata sitten ja tälleen. Spoilata, niin se on kyllä totta, että jos sitä vanhoista leffoista puhutaan, niin sitten antaa mennä vaan, niin kun spoilataan kaikki. Mutta arvosana. Tämä on helpompi kuin The Roomin kanssa, mutta kyllä tämäkin on 5 tähteä mulle. Että on, oho, onko? Me käytiin katsomassa tämä sunnuntaina, sitten on nyt mitä 4 päivää tai jotain 5 päivää. Joo. Niin kyllä tämä on sillä edelleen, just oli hyvä, kun meillä oli tässä pieni tämmöinen väli ennen kuin me puhuttiin tästä, niin sai miettiä itseksensä sitä leffaa, mutta kyllä mä sitten tykkäsin siis kokonaisvaltaisesti koko sen ajan sillä tavalla, että se oli just sopivan pituinen, se oli semmoinen tunti 3 varttia tai jotain sitten, niin se oli mukavan pituinen, että ei sitten niinku aika käynyt pitkäksi missään vaiheessa, että se eteni just mukavasti eteenpäin se elokuva. Joo, mulla kyllä ei tullut yhtään mennä katsoa kelloa, että suoraan hyvä. Joo, just näin. Että silleen, että okei, no nyt tämä vähän vaikuttaa, että taas loppumassa tämä elokuva silleen, että voi hitsi. Niin aivan mahtava. Ja just tykkäsin, melkein jopa ihmettelin, no en nyt ole niin montaa elokuvaa nyt nähnyt tässä, niin kuin varsinkaan näistä, mitä nyt on tuossa
Oscareiden best picture ja tälleen, että minkä näköisiä muita roolisuorituksia oli, mutta ihme, kun ei saanut edes ehdokkuutta Franco tästä, koska se oli jotenkin niin kaksoisolento siinä, niin aivan mahtava. Se oli kyllä todella huikee. Huikee. Ehkä se oli vaan se peruukki sitten, mikä teki. Niin, se oli se peruukki, joo. Kyllä, ihan sama. Pistetään vaikka jollekin kun mennään näistä kissoista tuo perukki, niin se olisi ihan tuommoinen. Niin, se on siinä. Se on siinä. Kyllä. Ei, tykkäsin ja mahtavaa musiikkia oli elokuvassa tälleen, että oli semmoista vanhoja diskohittejä ja näin, niin oli kiva. Oli kiva ja tuli semmoinen tosi kiva fiilis siitä leffasta. Semmoinen, että... Joo. Vähän semmoinen hyvän tuulen komedia. Kyllä joo. Et siinä oli myös niinku semmoista draamaa vähän ja tuli se, ja se ei ollut niinku semmoista, että just mikä se olisi helposti voinut olla, että nauretaan tälle Tommy Wiseaulle, kun se on niin erikoinen niin, ja tälleen. Niin. Mutta siinä näytettiin se, että ei perse, että se on aika traaginen hahmo sitten kuitenkin silleen, vaikka sille sitten lopulta nyt niin, on silleen käynyt hyvin ja näin, mutta että tällä... Rumalla ankan poikasellakin on tunteet ja näin. Että joo, joo, just näin, just näin. Se on tosi semmoinen mukava elokuva. Mä en malta odottaa, että pääsen näyttämään muillekin ihmisille tätä elokuvaa. Ja suosittelen myös teille, hyvät kuuntelijat ja katsojat, että käykää ihmeessä katsomassa. Kyllä, Dorkakäst suosittelee. Menkää ihmeessä katsomaan. Tai katsokaa se sitten jostain. Niin. DVD:ltä. Viimeistään mutta sitten, kun tulee home video. Että... Kyllä täytyy home video, kyllä varmaan menee ostolistalle. Niin, ostolistalle. Siellä voi olla jotain kivoja ekstraa vaikka tai jotain, niin se aina mielenkiintoista. Tämä leffa loppuu silleen, leffan ihan lopussa on tämmöinen, missä vertaillaan The Roomia, kohtauksia The Room-elokuvasta ja sitten näitä uusia Disaster Artistiin kuvattuja samoja kohtauksia, niin kun on kuvannut sitä The Roomia, eli niin kuin samat vetänyt uudestaan. Ja tämä oli mun mielestä tosi hieno idea, koska tätähän on tehty paljon YouTubessa aina fanien toimesta, jos on joku elokuva tehty uudestaan. Jotain tämmöisiä vanhoja leffoja muokattu uudestaan, vaikka ET-elokuva justiin, mistä ollaan puhuttu aikaisemminkin, tai jotain, tai jossain leffassa on kuvattu uudestaan, esimerkiksi Back to the Futureissähän on kuvattu kakkoseen se ykkösen loppu uudestaan, ja kaikkia tämmöisiä vertailuja, niin nytten oli hieno oiva tilaisuus tehdä sama, niin ne teki itse sen tähän leffan loppuun, eli siinä on semmoinen split screeni, missä näkyy kaksi kuvaa. Se oli tosi hieno mun mielestä, tosi kiva, että se oli siihen loppuun laitettu ja näki kuinka hyvin ne meni yhteen, että ne oli oikeasti tosi tarkkoja siitä. Kyllä, kyllä. Siis varsinkin niin kuvakulmat ja ne, mitenkä ne oli pukeutunut ihan samoihin ja näin, kyllä. Että vähän lainit ei mennyt ihan samassa tahdissa silleen, mutta ei sen ihan ei tarvinnut. Täysin synkässä ollut 100%. Ei, mutta et se ei, kuitenkin ne sanat, samat jutut ja niin kuin samanlainen, joo, tell me about Lisa, niin aivan samat liikkeet ja näin tietysti, mutta ja oli monta niitä kohtaa, ei ollut vaan niin kuin tyyliin se kukkakauppakohtaus ja siinä vaan, siinä niin oli monta käytillä, pitti semmoisia esimerkiksi mitä ei näytetty aikaisemmin siinä elokuvassa. Että niillä vaikka tyyli koko elokuva ehkä näytelty. Joo. I did not. Joo, näitä justiin. Se oli tosi hieno. Mutta mä annan 4 tähteä. 4 tähteä. 4/5. Tälle. 4/5. Onko nytkö se kuuluisa Pekan iskunlyönti tulee sieltä nytten? Että joo, tuu. 4/5. Mistä se puolikas? 4.5. Mitä? Sä olet 4.5. Mitä? 4/5. Okei, siis 4. Mä en osaa kuulla. Mutta okei, mistä se 1 tähti pois? No, tämä vaan täyttää, että minun mielestä 5 tähden elokuvan kriteeri aivan täysin. Vähän se Dave Franco, se on vähän semmoinen. Vähän hiersi nilkkaa, vasemman jalan nilkkaa. En mä tiedä, ei tässä nyt ollut kauheasti huonoa. Mä oon vahva 4 tähteä. Okei, se vaan sitten ei nyt tunnu tällä hetkellä ehkä siltä, että voisi niinku mitenkään antaa 5 tähteä. Näin. Se oli niin surkea se tämä Dave Francon esitys, että en mä tiedä, siis kun mä en ole nähnyt sitä aikaisemmin missään ainakaan silleen tiedostanut sitä sillain.
että on ehkä joskus, mutta ei nyt tule mieleen, niin ei mä osannut sitten sitä verrata, mutta voihan se olla tosi häiritsevä sitten, jos se on semmoinen Dave Francona siellä taas jälleen kerran, että ei se osaa muuta näytellä kuin Dave Francoa. niin, se on vähän semmoinen, joo. Olisiko tämä tässä? Ois se olla ihan hyvin. Käykää kattoon ihmeessä ja tämä oli mukavaa käydä katsomassa elokuvaa. Oli tosi hyvä. Niin oli. Pyyhkiytyykö 95-leffan traumat? Mikä oli 95-leffa? Se jääkiekkoleffa. Mikä? No niin joo. Vitsit sikseen. Siksekseen. Ei se nyt niin traumatisoinut se 95-leffa, mutta tota. Sulla tulee niin paljon käytyä siellä leffassa. Niin. Joo. ei se nyt huonoin elokuva, mikä on. Huonoin elokuva, minkä on käynyt katsomassa niin kuin oikeasti elokuvissa, on Dark Floors. Sanoisin, tämä Lordi-leffa. Lordi-leffa, joo. Hyi vittu. Meinasin lähteä kesken pois, mutta en lähtenyt. En ole lähtenyt leffasta niin kuin leffan aikana pois kertaakaan. Joo, siis mä taisin sen lataa netistä. Oho. Se leffa, niin tota, joo siis ei. Se on vaan niin superhuono. Tai siis just kun on näitä huonoja leffoja, niin kuin The Roomkin, joo, huono leffa, mutta kun se on jo niin huono, että se on jo hyvä. Mutta tai Dark Floors, niin se on vaan ihan vitun paska. Se ei ole niin kuin hauskakaan, kun se on niin huono. Joo, se on liian tosissaan yrittää olla, mutta just se on niin. Tosi huono. Yrittää olla kauhean amerikkalainen ja siinä on otettu jotain amerikkalaisia näyttelijöitä. Ja sitten se on vaan niin tylsä ja huono ja kaikkea. Kyllä. Joo, sitä ei. Älkää katsoko. Sori nyt putan suun, mutta ei. Ai. Ei se nyt oikein. Bändissä ei ole mitään vikaa. Mutta ei. Pysykää siellä musiikkibisneksessä. Joo, ei. Piirtele vähän ja tee musiikkia, mutta, ja niitä asuja ompelet, mutta sitten ei elokuvia. Mutta nyt tämä taas venyy tässä, mutta tuli nyt mieleen tämmöinen kysymys. Tuleeko muita tommosia niin huono, että se on jo hyvä leffoja sulla mieleen? Et kun sä katot sen leffan, niin on semmoinen, että tämä on tosi huono, mutta tässä saa nauraa. Kertokaa kuulijat, teidän tämmöinen huono, mutta hyvä elokuva kommenttiin tuohon alas. Mulla ei tule nyt äkkiä mieleen. Ei mulla kato Ruumin lisäksi kyllä nyt heti. Niin. Ei tuu. Ei nyt äkkiä tule kyllä mieleen. Huonoja elokuvia kyllä näin. Uuno Turhapuro. Se vaan yrittääkin olla hauska, mutta niin. Mutta sitten se on väärällä tavalla. Se on... Mitenkä ei, se ne on ihan hauskoja, ei niissä mitään. Ei mietiä. Tästä siinä nauraa niin kuin väärillä jutuilla. Niin, joo. Ei tule kyllä äkkiä mieleen. Kertokaa hei, ihmiset kommenteissa, niin niitä on kiva lueskella ja ehkä sieltä tulee jotain kivoja. Leffa-ehdotuksia saa muuta laittaa myös kaikkea. Muutakin aihe-ehdotuksia. Joo, jos vaan ikinä tulee mitään mieleen, niin me otetaan harkintaa ja näin. Mä ajattelin tässä mielessäni jo, että ei lupailla mitään, mutta näitä ehkä vahingossa saattaa alkaa tulee vähän useammin näitä Dorkacast-jaksoja mahdollisesti. Ei lupailla yhtään mitään, kun meidän lupaukset ei ikinä pidä, mutta ei niin. Voi olla ehkä. Voi olla. Meillä lähestyy yksivuotisbileet tässä kohta. Eikö se ollut ensimmäinen 4. meidän ensimmäinen jakso, muistaakseni oli? Voisi mahdollisesti olla. Taisi olla. Pitää alkaa siihen sitten varmaan valmistautua. Siihen täytyy valmistautua, siihen on. Kohta se häämättää. Voidaan pitää vaikka joku semmoinen muistelujakso, mitä tänä vuonna on muistellaan jaksoja ja mitä tässä nyt vuoden mittaan on tapahtunut. Ei olisi huono, semmoinen just niin kuin kaikissa jossain sitcomeissa on aina välillä se semmoinen, että tulee vanhasta jaksoista pätkiä ja sitten ne muistelee, että löydetään joku mikrofoni, että muistatko Pekka tämän vielä? sitten tulee yksi Pekka puhuu siihen mikkiin. Jep. Tämmöisiä. Kyllä vaan. Joo, mutta näillä mennään. Ja niin edespäin pois. Voiko sä, Joona, vielä kertoa vähän, että mistä meidät mahdollisesti voisi löytää, jos haluaa vaikka muita jaksoja katsoa? Ne pitäisi sanoa alkuun aina. Niin, alkuun ja loppuun melkein voisi sanoa, mutta pitää sanoa aina alkuun, koska jos ette jaksa katsoa YouTubessa, niin voitte kuunnella äänellä meitä SoundCloudissa. Ja itse asiassa se ei ole iTunes, vaikka mä oon sanonut aina, että iTunes, mutta ei se ole iTunes, se on vaan joku Apple Podcast. Apple Podcast, joku saatana semmoinen. Itse käytän sitä, koska mulla on omenapuhelin, niin se on se podcastit siellä. Sieltä löytyy. Ja Kieku.
ja YouTube. YouTube, joo, mistä varmaan iso osa katseleekin täällä sitten. Mm. Tosiaan videolla pystyy sitten täällä katsoa ne, jotka nyt kuuntelee tätä, niin sitten YouTubesta tosiaan löytyy sitten tämä videolla. Videolla, joo. Täällä on kissoja ja kaikkea, niin täällä on kivaa katseltavaa ja sitten. Välillä voi olla jotain muitakin. Kyllä. Kyllä. Noniin. Mutta joo, kiitoksia paljon katselusta ja kuuntelusta ja mielenkiinnosta ja kiitos sinulle myös Joona, kun olit täällä minun kanssani ja oli kiva katsoa elokuvaa jälleen kerran sinun kanssasi. Ja minä olin Anton, oikein hyvää iltaa, aamua tai päivää teille. Hei hei! Hei!